Hello taas. Tässä on nyt sitten koivuensharvennusta taas yksi erilainen palasta. Kierretään yksi kuorma. Otetaan vaikka puhasta koivukuitua, kun sitä tässä nyt niin paljon on. Niin Suotta rupee sekoittaa noita kuusia ja mäntyjä tähän. Ottaa sitten vaikka seuraava kuorma pohjalle nuo kuuset tuosta. Täällä onkin vähän rinnettä, niin parempi kiertää näin päin tällä ajokoneella, kun muutenhan sitä tuo kuorman teko olisi yhtä suoraan sanotusti persettä, kun ne valuu nuo puut pois samaa tahtia kyyvistä, kun niitä yrittää sinne lapioida, niin lähdetään täältä nyt menemään sitten alamäkeen. Tästä minä kävin nappaamassa äsken takaperin koivukuivutukuormallisen, ajattelin, että en tosissaan lähde tuonne alamäkeen kumuamaan. No niin, siirretään tuo sermi tuohon. Tuo sermi, niin saadaan siirrettyä vähän tuonne taka-asentoon, niin se on parempi mättää tätä 3 metristä tavaraa pelkästään. No. Oi hitto, sitä tuli vielä risu väliin. No, on vähän hankalia joskus. Joo, sit siihen meinaa jää yksi tuolleen noin, niin ja on kyllä niin surkea ottamaan näitä mitä yksinään tuon noin. Kyllä. Pitipä nyt just ensimmäisenä sattua tulleen noita. No, se on tällaista tää on. Mutta ei noita risuja sattunut kasaan kummiskaan noin isoja viiä, että kyllähän siellä nyt jokunen pienrisu menee vielä, mutta tosiaankin ei oo tarkoitus mitään hakekasaa tehdä. Tää on kato raivattu ja sielläkin on vähän sama homma. Meinas lähtee mukaan, mutta vetäisin tuota nosturia vähän tuonne noin. Niin meinas kyllä puota kuijutkin sama. Sehän on ihan alamäkeä. Niin, ja sitten sieltä seuraavaksi nyt tulee vauhdilla alamäkeen nosturi tuolta noin. Tässä on taas vähän tasaisempi kohta. Se on huono näkeväisyys tuonnekin, mutta hyvinhän ne lähti tällä kertaa. On jotta oksia vähän jäänyt, mutta noin pienet ei varmaan haittaa mitään ja hyvällä turilla ne tippuu tästä pois, kun jättää ne tuohon pankkojen päälle. Huomenna olisikin vissiin paluu moton puikkoihin. Vielä yksi savotta taitais olla.
sit ilmeisesti on kelirikko niin pahasti päällä, että ei varmaan ehkä välttämättä ole enää hommia ollenkaan sitten, mutta ei sitä aina tiedä mitä sitä löytyy. Saattaa tulla ihan pitkäkin seisokki nyt keväällä. Joku puhuu jopa peräti 3 kuukaudesta, mutta en nyt jaksa ihan uskoa, että niin pitkää kummiska ollaan seis. Tai sitten on kyllä aika surkea tilanne tällä metsäpuolella. Tai mistä sitä tietää, mitä tää koronavirus nyt tekee, että kaikki on vähän pahanlaisesti sekaisin. No. Nyt lähti. Kohta ollaan laman syövereissä niin sanotusti. Jaha, siellä on yksi lyhyt pätkä nyt puonut. Hankalia ottaa tuolta välistä nää tämmöset. No, nyt se jäisi. No, johan se nyt heiluu. Sitä on vähän tasoiteltava. Se jäi tuo toloppa taas tuohon koura kohdalle, mutta onnistui ihan hyvin. Minkälaiset urat tässä? Se kiertää tuolta ja no kierretään tää kauemmainen ura sitten tästä ympäri. Niin miten se nyt tuolleen? Se tarttu tuonne kouraan kiinni. No, tänne päin sitten. Tuolla mennään asfalttitiekin tuolla alalla. Sieltähän meidän varmaan kierreltävä sieltä laijalta. Mikäs siellä oli joku kanto? Kohta on mentävä lasien pesu tekemään. Se tuo vähän vettä, niin nää on vähän likaiset tuosta alalajista. Nyt nää lasit. Kun minä oppisin nostamaan kouraa tarpeeksi yli noista tolopista, enkä jatkuvasti tökkis sitä niihin. No, ei onnistunut. Joutuu vähän puristelemaan. Ne on niin ristikkäin, että no, ehkä ne nyt kelpaa. Täällä on ihan mielenkiintoista maastoa alkaa olla. Nyt näkee tästä vielä paremmin. No ihan poikittain nuo tossa. No.
Vitsi kun sai noin hyvin kouraa ja sit siellä on yksi risu roikkumassa, niin joutuu läpyttelemään. Niin... Vähän liian läheltä telatusta. Tässä on kans vähän semmonen ahtaamapuinen paikka nähtävästi. Ehkä tästä mahutaan menemään. Sieltä napataan tuo kasa. Tuossa kohdalla on justiin nyt missä tuo koura, niin siinä on kyllä niin paskanen lasi, että joutais kyllä pestä. Olisiko nyt puotettava sokkona tuona. Mikähän tuo? Se on alle jäänyt tuommoinen, mistä ei tuu kuitua. Tää kohta kuorma täynnä. Sieltä. Älä karkaa. Nyt siellä taas meinas lähtee yksi raivattu risu mukaan. Tällaista ihanuutta tää on tää ensiharvennuksen ajo aina. Tilaa ei oo liikaa. Heti meinaa ruveta tulemaan kolhuja, kun sillä yksi risu tulla välissä pyörimässä. Kaikki tulee nyt tyvipäät tänne päin. Sieltä. Onpas nekin nyt ristikkäin siellä kourassa. Siihen ne asettu nekki. Jos kääntäis vähän koneetta, niin tuonnehan on melkein pakko laittaa tyvipuoli eiltä, kun kerta se on tuommoisessa jamassa. Siellä oli tommonen lokonen niin sanotusti noille. Vieläkin sieltä tässä tarvitaan vähän tyvi. Tuosta vois olla. Ajattelin, että jos yrittäisi ottaa kerralla, niin ei tarvitsisi kahta kertaa. Tää on jotenkin levoton tää kone tänään ollut. Siis mättä, en tiedä.
Mikä tässä nyt mättää? Niitä ei enää oikein saa kunnolla tasoiteltua. No, ne on siellä sillä tavalla ja sillä sipuli. Tästä on nyt hyvä pakka mättä, kun näkee. Niin hyvä korka saa tuossa toisen päällä poikittaa, että miepäs nappaa tän tästä ensin tähän. Mitä? En kyllä nyt ymmärrä. Ihan kuin olisi nosturisäädöt saakeli yöaikana muuttunut. Kyllä huomannut ennenkin näissä, varsinkin vanhemmissa ponsseissa, niin tulee semmonen kostea keli, niin tahtoo olla, että nosturi ruppee pomppimaan ihan ihmeellisesti. Siitä tuohon keskelle vaikka. Tiespäin siis seuraava, varmaan tyvipäät tänne päin. Tippuu onneksi nuo oksat tuolta. Purkaantui kyllä vähän tuo nippukin, mutta kyllähän nää nyt jotenkin päin tähän on yritettävää saa. Siinähän ne on nyt. Siellä on yksi törrötti, vähän jätetään se taaksepäin. Niin kohta lähdetään lappulattiassa laanille päin purkamaan kuormaa. No ei nyt ihan ehkä kummiskaan, mutta joka saakeli kasaa meinaa lähteä aina näitä. Sinne ei ainakaan laitaa saa enää yhtään enempää. On taas ahasväli tässä. Tippuu. Meinas tippua pölökytkin. Älä tule tänne. Se on saattavaa tulla kasalla sitten. Joo, ja yksi tippu jo. Enpä enää yritä ottaa yhtään mitään siihen kyytiin, kun ruppee jo tippumaan. Kun selviää sitä välistä, ettei puissa kiinni kohta. Ei oo tilaa liikaa. No niin, hyvinhän se siitä läkääntyy. Sivukaltevaakin tässä nää aika ikävästi. Kohta kuppellaan koko saakeli Winchesteri. Vaikka kallelle menee tuolta kaapää, mutta sen verran painavat on onneksi nuo tilat tuolla, että ne pitää aika hyvin pystyssä. Joo, ei tässä maastossa kyllä lappulattiassa ajella. Vois mennä rasvausasentoon tosissaan jossain kannokohdalla.
kannattaa ajella täältä varmaankin. Kierretään täältä. Tienlaitoja pitkin. Siihen näyttäisi olevan jäänyt joskus tommonen maamerkki mänty. No sehän on oikein komea siinä. Tommonen on tuo yli 60 senttiä tyveltä varmaan tai tuosta rinnaa korkea. Hirmuisen paksun näköinen kaarna siinä ainakin. Tässä kulmassahan olisi nähtävästi ollut vähän ehkä raivattavaakin. Kyllä sitä jokaisen vuotalle tahtoo riittää sitäkin aina. Vähän joudutaan ajamaan tällaista lenkkiä tässä, mutta eipähän noita tulta mäestä niin muuten kappaa oikein saisi kerättyä kyytiin, niin kai se on. Tietysti yksi vaihtoehto, että yrittäisi pakilla tulla, mutta no enpä viitti, se oli sillä niin jyrkkiä muuttokia ja mäkiä, että kuorma kanssa peruutella sitten pois siltä, niin kyllä se on melkein tälleen tehtävä. Tässä kohteessa tässä ajo-hommassa pääsee vähän rennommalla kyllä. Tälleen välillä ei tarvitse ajeloa vaan ja kahteloa, että pysyy kuormatila pystyssä niin sanotusti. Kasa. Tuostahan me lähettiin tuonne äsken menemään tuonne hakemaan kuormat. Kierrettiin niinku periaatteessa koko Savotta ympäri. Vähän tällainen suoraan sanotusti inhottava tää varasto, kun parilla kohdalla on niin sivukaltevaa, niin on inhottava mättää tässä, mutta tää yrittää etsiä semmonen vähän suorempi kohta. Nyt olisi koppi aika hyvin suorassa, niin on tuo kärki, niin tässä ruvetaan nyt purkamaan sitten. Siellä on. Nyt olisi pitänyt toistepäin kyllä saada tää nippu. Kyllä ihoa. Ei tarvi kovin kovaa kopauttaa, niin nuo menee. Käy varmaan tuohon. Tuolla on ilmiselvästi paikka tälle taakalle. Taakka kautta kourallinen, miksikä noita nyt haluaa kukakin sanoo.
jäi yksi ristiin vielä. Ja se tuo 3-metrinen pätkä herkästi kääntyy ristiin tuossa aina. Muutenkin kun nämä koivut on vähän tällaisia känkkänöitä joskus. Tässähän nyt on kyllä ihan hyvälaatuista koivua, mutta joskus on sellaista paskaa, että tuntuu, että motolakin hakatessa niin on niin mutkasta, että kiertää rinkiä se puu siinä kourassa, että se tulee kohta tosta päästä takaisin sisään, kun yrittää syöttää. Sieltä. Nyt on taas vähän ristikkäisillä puita. Suurin piirtein on. Yksi on. Puotetaan se tuohon ihan suosiolla, niin ei mene tuonne väliin ristiin. Se jäi sinne niin sanotusti roikkumaan vähän huonosti. Ei oo vielä kunnolla kouraa kiinni. No nyt taitaa olla suurin piirtein. Siellä meinaa yksi puuta kuormatilasta nähtävästi. Tässä on niin hyvä tasainen kohta tällä kohdalla purkaa tätä, niin en piti ajaa eteenpäin nyt, kun varmaan menis. Oho! No siitä tuli rahkikuitu. Rouhasin vähän turhan rajusti. Pellas saaks tuo? Tietysti ne pyörii. Eiköhän nyt karatko. Siinä on viimeiset. Pikku kolhu. Sermi taakse mahtuu nosturi taas tuohon. Kaksinkerroin. Noin. Semmoista lystiä se oli taas. Ei muuta kuin morjesta.